Tervetuloa katsomaan Isan Finland-esitystä Savonlinnasta, syksyistä Savonlinnasta pääasiassa. Ja nyt kerromme hieman Savonlinnan historiikkia. Savonlinna on Suomen kaupunki, joka sijaitsee Etelä-Savon maakunnassa. Kaupungissa on tällä hetkellä noin 30 000 asukasta ja sen pinta-ala on 3597 neliökilometriä, josta vesistöjä on suhteellisen paljon, miltei 1400 neliökilometriä. Väestötiheys on vaatimattomat, noin 14 asukasta neliökilometriä. Savonlinna tunnetaan erityisesti Olavinlinnasta ja siellä järjestettävistä Savonlinnan oopperajuhlista. Savonlinnan kaupunki sai alkunsa 1475 perustetun Olavinlinnan vierelle Kyrönsalmen länsirannalle syntyneestä asutuksesta. Säämminkin kuulunut Olavinlinnan vierellä sijainnut Savonlinnan Malmi, Nyslots Malm, korotettiin vuonna 1639 kaupungiksi Pietari Brahen aloitteesta. Savonlinnan Malmilla asuivat linnoituksessa työskentelevät käsityöläiset ja muu väestö, joka ei mahtunut asumaan linnassa. Savonlinnan kaupungin perustamisasiakirja on hävinnyt ajan saatossa, mutta monista lähteistä on käynyt ilmi perustamisvuosi 1639. Kaupungille ei annettu perustamisen yhteydessä nimeä, ja siitä käytettiin vaihtelevasti nimityksiä Savolaks, Nystad ja Nyslott Malm. Savonlinnan ensimmäinen kaupunkiaika päättyi vuonna 1683, kun kaupunkioikeudet peruttiin. Kaupungin maa-ala siirtyi Heikinpohjan ratsutilan omistukseen ja kaupungin asukkaita karkoitettiin asunnoista. Kaupunkioikeuksien lakkautumisen jälkeen väkiluku laski 100-150 henkilöä. Ja ison vihan ajan vuodesta 1714 vuoteen 1721 Olavinlinna ja Savonlinna olivat venäläisten alaisuudessa. Ison vihan jälkeen Savonlinna palasi Ruotsin vallan alle venäläisten poistuttua syksyllä 1721. Vuonna 1723 Savonlinnasta tuli Haminana tapulikaupungin alainen kauppapaikka. Ruotsin valta Savonlinnassa päättyi pikkuvihaan 1742, jolloin venäläiset miehittävät Suomen. Savonlinnasta tuli uudestaan itsenäinen kaupunki 1784. 800-luvulla Savonlinna kasvoi ja teollistui. Asutus levisi väärästä saaresta Talvisaarelle. Saimaan kanavan valmistuminen 1856 ja rautatieyhteyden valmistuminen 1907 kasvattivat kaupunkia. Saimaan kanava toi turisteja vuonna 1896 valmistuneeseen Olavin kylpylälaitokseen. Kaupunkikuvan suurimmat muutokset alkoivat toisen maailmansodan jälkeen, kun puutalot purettiin ja tilalle rakennettiin kerrostaloja. Vuonna 656 Tupruurisodassa kaupungin kaikki talot poltettiin, muun muassa raatihuone, koulu, pappila ja mahdollisesti keskeneräinen uusi kirkko tuhoutui. 1714 ison vihan aikana venäläisten saapuessa Olavinlinnan päällikkö antoi käskyn polttaa Savonlinnan rakennukset. 1742 pikkuvihan alussa ruotsalaiset polttivat Savonlinnan ennen venäläisten tuloa. Heinäkuussa 1812 Savonlinnan suurpalossa tuhoutui 19 taloa.
ja talvi- ja jatkosodan aikana kaupunki kärsi ajoittaisista pommituksista ja mittavista menetyksistä rakennuskannan suhteen. Vuoden 1973 kuntaliitoksessa Savonlinnaan yhdistettiin suurin osa sitä ympäröinnistä Säämingin kunnasta. Samana vuonna valmistui myös Savonlinnan lentoasema. Savonrannan kunta liittyi Savonlinnaan vuoden 2009 alussa. Kunnilta puuttui yhteinen kuntaraja, joka oli kuntajakolain edellytys kuntaliitoksen tekemiselle. Valtioneuvosto kuitenkin vahvisti osakuntaliitoksen Enonkusken kunnan pohjoisosasta kesäkuussa 2008, jolloin Savonlinnan kaupunkiin liitettiin 31,24 neliökilometriä. Ja yhteisen maarajan luomiseksi Savonlinnan ja Savonrannan välillä. Tässä tätä historiikkia tiedoksi kaikille Savonlinnassa asuville ja Savonlinnasta kiinnostuneille. Ja muistakaahan tilata kanavamme Isan Finland. Kiitos teille. Thank you for watching our and support. Thank you, lovely comment too. Love you all. Thank you for watching our Isan Finland. ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตาม Isan Finland นะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปจะลงให้พี่น้องเที่ยวให้ทั่วประเทศฟินแลนด์เลยขอบคุณมากมากค่ะคิดถึงกันรักกันชอบกันขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามนะคะขอบคุณค่ะเจอกันเร็วๆนี้